Me ollaan nyt Omaksilla. Autokauppa Omaksilla. Omaksilla. Mun isi. Äiti. Iskä. Katsoo tietokonetta ja hoitaa asiakkaita. Mun iskä kuvaa autoja. Myy autoja. Tekee tietokoneella töitä. Asiakkaat ostaa mun iskältä autoja. Joo. Ei. Joo. Koska mä tykkään niin paljon siitä työstä. Mä oon ennenkin ollut täällä isin kanssa Omaksilla tekemässä töitä. Se on tylsää. Siinä vaan myydään autoja ja tehdään tietokoneella jotain. Mä tykkään hienoista autoista. Mersu. Fortti. Porsche. Jääkiekko. Parkkooria. Pelaan säbää.